No niin, me ollaan nyt saatu tänne Kato-radion vieraaksi Pasi Viherraho. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Ja Pasi Viherrahohan on siis, mikä sä olet? En mä tiedä. Siitä on niin monta erilaista versiota internetin syviin syöväreihin, kun menee kattelemaan. Niin on monennäköistä erilaista variaatiota. Milloin se on pummi, milloin se on läski, milloin se on mitäkin. En mä tiedä, mä oon oman tieni kulkija ja ehkä se on niinku se kaikista paikkasi pitävin, niin kuin, miten tämän nyt sitten sanoisi. Luokittelu, jos jonnekin kategoriaa pitää herra Viherraho luokitella, niin ehkä se on oman tien kulkija. Mutta ehkä suurin osa ihmisistä kuitenkin tietää sut, että sä teet videoita YouTubeen, vai teetkö enää YouTubeen? Siinähän oli joku tämmöinen, että sut poistettiin sieltä, mutta nyt sä oot ilmeisesti palannut takas. Itse asiassa hommahan menee näin, että no joo, ollaan palattu takaisin, mutta kaikista mehukkaimmat paljastukset löytyy Vimeosta. YouTubeen menee tämmöinen softcore pelkästään, mikä sopii niin kuin tällaisille maitoa nauttiville, ei vielä vahvaa ruokaa kestäville katselijoille. Kyllä. Joo, ja sit sä teet myös Pasi-radiota, joka pyörii aina perjantaisin netin syövereissä. Voiko näin sanoa? Netin syövereissä, kyllä. Kyllä. Mistä lähtien muuten Pasi-radio on tehty? 2007, vai olisiko ollut jopa 2006, oli semmosia. Tämähän niin kuin kaikki muutkin hyvät ideat on niin kuin laittomasti aloitettu, että Piraattinahan tämä porskutti jonkun vuoden ja sitten joku väittäisin, että joku onnellinen murottaja kenties teki ilmiannon ja meinasi, että pääsee Pasi-radiosta näin eroon, kun alkoi olla jo sellaista 300 kuuntelijaa piraattiaikakaudella, niin meinasi, että pääsee tuosta Suitsait sukkelaan Pasi Viherrahon radioista eroon, mutta ei se itse asiassa avasi portteja aika paljon. Kiitos tälle ilmiantajalle muuten ihan tolleen niin kuin tässä näin ihan radion välityksellä siitä, että mahdollistit sen, että keräsin rohkeuteni, kun minähän olen ujo poika. En mä oikein uskalla kovin paljon aina kaikkea kertoa ääneen, niin uskalsin kerätä rohkeuteni ja mennä käymään Teoston ja Gramexin juttusilla ja alkaa tekemään niitä soppareita. Ja siitä sitten lähti tämä taival, missä nyt ollaan. Et katsotaan nyt, miten kauan tätä nyt sitten jatketaan. Kaikkihan on, niin kuin kaikki varmaan tietää, niin rahasta kiinni. Mutta tätä tehdään ilmeisesti, nythän tätä tehdään laillisesti, Pasi-radiota, tällä hetkellä. Joo, nyt sitten tehdään laillisesti. Nyt Pasi-radio maksaa Teostot ja Gramexit ja näin poispäin. Miltä se tuntuu, että joutuu maksamaan maksuja? No en mä tiedä, nyt tässä on ollut siis pitkän aikaahan tämä meni sillä systeemillä, että meillä oli semmoinen lahjoitustili. Itse asiassa on se vieläkin olemassa. Mutta lahjoitustili, millä kerättiin Gramex ja Teostomaksut, ja ne siitä siirrettiin. Ja siitäkin joku teki sitten valituksen, sitten tähän tuli eräs ystävällinen sielu, mikä tarjosi tällaista mahdollisuutta, että palvelimet ja siis radio ilman mahdollisuutta siirtää eteenpäin sitä, eli siirtotietä, niin se ei ole radiot, vaikka olisi kuinka hienot vehkeet, pelit ja pensselit, jos et saa välitettyä sitä ääntä eteenpäin, niin sehän ei siitä ole mitään hyötyä. Mutta se, että nythän nämä menee sitten näillä numeroilla, maksullisilla numeroilla ja tekstiviesteillä niin kauan kuin tämä homma toimii, että Teostot, Gramexit ja palvelinmaksut saadaan niille peitettyä, niin minä jaksan niin pitkään kuin viinaa vaan piisaa. Miten ihmiset on suhtautunut siihen, että Pasi-radio nykyään kun soittaa, niin pitää maksaa se 5 euroa, ja kun lähettää viestää, niin se on se 2 euroa suurin piirtein. Niin millaista palautetta siitä on tullut, koska ei varmaan missään muissa nettiradioissa ole tätä? Osa on sanonut ihan suoraan, että Paskaradion kuuntelu loppuu, kun tähän tuli tällainen. Mutta osa on sitten taas sitä mieltä, että jollainhan tämä pitää kustannuttaa. Se on ihan totta. Tässä muodossa, nyt kun kesä tuli tässä, niin kuuntelijamäärät vähän tipahti. Siinä se pyöri 700, 800, 900 nurkilla. Mutta tuossa yhdessä kohtaa se pyöri tuolla 1200, 1100 ja 1500 on käyty.
niin se tarkoittaa sitä, että pitää olla se kakkosluokan soppari. Kun teostoshan se menee silleen tonnista, tai mistäköhän se meniköhän se sieltä jostain 100–1000 ja sitten hypätään toiseen sopimukseen eteenpäin, niin nämäkin kulut sitten siinä sitten nousee, joutuu tällaisenkin sopparin sitten tekemään, tai päivityksen lähinnä siihen, että siirryttiin tähän kalliimpaan hintaluokkaan. Se ei onneksi ollut kuin muutama kymppi siinä nousua, ei itse asiassa olisiko se 15 €, kun se on ilmoitettu siellä teoston sivulla verottomana ja siihen sitten vero päälle, mutta kulut nousi, mutta osa ymmärtää, osa ei. Kyllä vaan, mutta hei, kerro vähän, että millainen tämä Pasi-radio sitten on, että mikä tämän koko homman tarkoitus on niille, jotka ei vielä sitä tiedä? Niin, homman tarkoitushan on oikeasti, että ei siinä oikeastaan ole mitään päätä, ei häntää. Mutta miten sitä tehdään? Ilmeisesti humalatilassa. Joskus tehdään pääsääntöisesti humalassa, mutta esimerkiksi tuossa oli Seksipisson tapahtumassa pääsi sinne tekemään, niin näähän on sellaisia tapahtumia, että nämä tehdään selvinpäin. Ei siellä voi niin kuin tehdä sellaista hommaa, että kiellettiinkö se järjestäjän puolelta? Ei sieltä kukaan kieltänyt, niin. Mutta siis terve järki sanoo sen, niinpä, että nämä tällaisissa tapahtumissa, jos siellä niin kuin tehdään ohjelmaa, niin ne tehdään selvinpäin ja hyvällä maulla, mikä nyt on kenenkin mielestä hyvä maku, mutta kuitenkin sellaisella tyylillä, että se ei loukkaa ketään paikalla olijaa. Kaikkien niin kuin, kukaan henkilö ei tule julkista, tai siis sitä ei tuoda, ellei se itse välttämättä halua sanoa, että mä oon Virtasen Pekka, terve. Eli kyllä niin kuin kaikki tällaiset tekijät tuollaisessa tapahtumassa pitää huolehtia ja näin poispäin, mutta olihan se helvetin vaativa tapahtuma, siis silleen. Niin, tehän lähetitte sen myös äänen lisäksi kuvan kanssa. Joo, sieltä tuli kuvaa myös. Oli varmaan puolet enemmän sit duuniikin siinä. On siinä ihan, siis se roudaaminen jo oli yksistään ja kaikki suunnittelut, mistä johdot ja kun ei tollaiseen systeemiin mennä mitenkään tosta noin vaan, että kun siellä pitää muitakin ottaa huomioon ja muilta pitää kysyä kaikki totta kai, miten jokin asia pitää hoitaa. Oishan se kiva, kun pääsis kesällä tekemään nyt sitten ihan sanotaan jostain tapahtumista tai jostain ohjelmia, mitkä olisi perjantaina jatkus aikaiseen lauantai-aamuun, niin ne olisi ihan tervetulleita. Siinä on vaan taas tietysti tämä rahoitusongelma, että miten sen toteuttaa. Ja sitten luonnollisesti on selvä juttu, että yksin tollaisia juttuja ei vaan tehdä. Eli aina ne vapaaehtoiset, ketkä on sen verran hulluja päästä, että ne lähtis niin kuin jeesaamaan. Koska eihän tässä ole niin kuin mitään järkeä. Tästä ei saa rahaa, tässä päinvastoin menee rahaa. Mutta hauskaahan tämä on niin kuin tehdä tällaista, että se on se pointti. Ja tässä kun työttömänä on ollut ja itse asiassa eläkkeellä nyt pitkän aikaa, niin jotain tarvitsee tehdä. Niin tämä on nyt sitten se mun juttu, jos sanois näin. Kyllä. Miten muuten vielä tuosta seksimessuista, kun puhutaan, niin miten se lähetys sitten meni? Tuliko paljon mokia, koska sähän yleensä teet kännissä, niin silloin varmaan tulee enemmän mokia, mutta nyt kun oli selvinpäin, niin oliko vähemmän sitten mokailua ja sulha oli siinä niin kuin enemmän ihmisiäkin tekemässä tätä lähetystä kuin yleensä seksimessuilla? Joo, ei kun yleensähän mä teen ne yksin kaikki nämä perinteiset, siis normaalilähetykset. Niin. Mutta tässä tapauksessa kiitos muuten kameramiehelle ja sitten meillä oli hieno titteli studio vastaava tai tuotanto vastaava, kiitos hänellekin. Hän ilman näitä henkilöitä tuosta ei olisi tullut tuosta lähetyksestä sitä, mitä siitä nyt tuli. Kyllä yksin voi mennä ripeltää ja räpeltää, kyllä sieltä jonkunnäköistä ääntä saa pihalle ja saa sieltä kuvankin pihalle, ei se siitä ole kiinni, mutta se, että jonkun pitää olla koko aika valvomassa tasoja, mikseripöytää, ulos menevää kuvaa, ottamassa mahdollisesti puheluit vastaan, niin yksi on oltava studiossa. Eli kun siinä langattoman mikrofonin kanssa lähdet liikkumaan pitkin poikin ja kyselee haastatteluita, niin se vaan on vaan semmoinen fakta, että sitä ei yksin pysty tekemään. Tai oikeasti kyllä sen pystyy, mutta se on hankalaa. No tähän väliin voitaisiin kuunnella pieni pätkä Pasi-radiosta. Loppu vai alkumetreiltä? No ihan näiltä viimeisimmiltä hetkiltä nyt no se on. Eli tähän pitäisi laittaa varmaan jo sitten jonkunlainen varoitus.
Kyllä, anna nyt tulla varoitusta ennen kuin laitetaan. En mä tiedä mennä vaan, ne on joskus painettu tuutista pihalle, miksei ne mahu toiseenkin tuuttiin. Niin, kuunnellaan vähän matskua, että millainen oli meininki viime Pasiradion lähetyksessä. Kato radio. Kuka soittelee? No se on sellainen homma, että se on Soini täällä, terve. Moro moro! Mitä menee? Ei kun mä mietin tässä vaan sellaista asiaa, että kun alkaa kello olemaan kohta puoli jotain 4 tai jotain vastaavaa, No, ja alkaa kaljat alkaa loppumaan. Ei lopu. Miksi te ihmiset annatte mennä tälle? Miksi pitää yleensä alkaa ryyppäämään, jos kalja alkaa loppua? Se on kato se arviointivirhe, minkä ihmiset usein tekee. Mä en edes ala ryyppäämään, ellei oo vittu litraa 1,5 viinaa. Ihan oikeesti. Niin, no se on totta. Mä tiedän tasan tarkkaan se itsestäni, että litra viinaa ei välttämättä riitä. Niin sitä pitää olla vittu 1,5–2 litraa vähintään, että sillä mennään. Näinhän se on, ei siitä pääse mihinkään. Mutta tuli tässä mieleen, kun videota kattelin, niin kaveri vetäsi siitä niinku oikeesti niinku suorilta niinku kuteet pois päältä. Niin ei muuta oikeesti, täytyy nostaa hattu, että joku pystyy ton tekemään niinku oikeesti live-showssa. Ai minkä pystyy tekemään? Vetäsee kuteet pois päältä. No vittu, tämähän on paljon miellyttävämpää vittu, oikeesti vilposampaa, mukavampaa. Tuuletin puhaltaa tuolta takaa, vaatteet ei eristä. No joo, kyllä mä sen tiedän, että ei ehkä eduskunnassa voi esiintyä tälleen, joo. No joo, mutta ei kato, pointti ei ollut ollenkaan siinä, vaan se kaveri, joka sulle soitteli siinä ja alkoi jotain selittelemään tästä eilisestä showsta. Vähän iso maha, joo, vittu, se olisi kiva saada pienemmäksi, mutta en mä tiedä sitten, että jos mulla olo on hyvä, niin vittuuko se teille kuuluu? No se on pääasia. Omassa studiossa mä saan mun käsittääkseni vittu vaikka vetää käteen saatana, että en mä näe vittu siinä mitään lain estettä. No niin, semmoista meininkiä sitten siellä. Onks aina tommoista känniörvellystä siellä? On, mut voisit se niinku ihan, ettei nyt kuuntelijoille jää väärä kuva, niin laittaa vaikka sieltä alkumetreistä jonkun hyvin häviävän lyhkäisen pienen pätkän, ettei esimerkiksi vaikka tervetuloa kuuntelemaan. Että se on niinku vähän ehkä kirkkaampi ja raikkaampi se ääni siellä alkumetreillä. Niin, eli voitaisiko vielä kuunnella semmonen pätkä tähän näin? No, en mä tiedä. Ihan vois se ehkä olla paikallaan. Annatko luvan? Anna mennä vaan, kyllä. Kuunnellaan vielä siis Pasiradion alkuajoilta vähän pätkää. Miltä vuodelta tämä muuten on? Laitetaan muuten se ensimmäinen iso piraattilähetys. Siitä on hyvä ottaa pätkä. Siitä niin, lähdetään kuuntelemaan sitä. Kato radio. Herra jestas, 1 300 000 euroa 14.4. kello 20.45 olevassa arvonnassa. Nyt jos Seveni perkele antoi mulle oikeat lottonumerot puhelimessa, mikä me tossa jo kuunneltiinkin pätkä, niin mehän saadaan paljon 1 300 000, paljon se on 650 000 euroa. Sitten me ostetaan kyllä Mäntän suuntaan niin parit korppuasemat ja lahjoitetaan. Oisko siitä vara tehdä silleen? Sitten voitaisiin järjestää oikeasti ne FPK-bileet jossain. Mä tiedän hyvän paikan muuten pohjoisessa. Se on semmonen kuin Seitala. Eli Googlella löytyy mun käsitykseni mukaan ihan Seitala-hakusanalla niin löytyy semmonen kiva nätti paikka, mikä on Tenojoen rannalla puhtaissa Lapin maisemissa. Siellä on oikeasti luonnonläheinen ympäristö, hyvä paikka. Sinne lähdetään pitää bileet. Siellä ei varmaan mökkejä niin paljon ole, mutta jos asuntovaunuja sun muita sitten sinne hilaa, niin sieltä löytyy kyllä lääniä missä olla. Se on hieno paikka. Mä kävin viime kesänä siellä ja pyörähtämässä yhden yön nukuin siinä joenrannalla autossa ja mä olin sen verran persaukisella budjetilla liikenteessä, että mulla ei ollut varaa siitä mökkiä vuokrata, mutta mä otin siitä sen mikä paikka, autopaikka, mikä tää nyt on. Ja siihen kuulu suihkut ja sun muut systeemit mukaan, niin
siinä suihkussa mukavasti kävin, ja siitähän oli kivenheitto Utsjoelle, nyt lue sitten kivenheitto Lapissa, niin sehän on semmonen 50-60 kilsaa